Tervetuloa takaisin Crusader Kings 3 pariin. Mun nimi on Kroni ja me pelataan Chief Mieluksena ja me ollaan tää Nylandin Chiefi. Nyland on vähän niinku uusi maa plus vähän tuolta Keski-Suomeen näköjään. Viime jaksossa me katsottiin vähän tätä intervasea läpi, että mitä kaikkea täältä löytyy. Niin nyt me voitaisiin ruveta katselemaan vähän mitä ilmoituksia meillä on täällä ylhäällä keskellä. Meillä lukee täällä, että meillä on lifestyle valittuna. Ja me voidaan valita lifestyle 5 eri vaihtoehosta. Meillä on diplomatia, sitten on tää sodankäynti, hallinto, tää intriike eli vakoilu, tämmönen tiedustelu. Ja sitten on oppiminen, eli mikä on vähän enemmän tuonne uskontoon liittyvää. Mä meinasin, että me lähdettäisiin tällä marssalilla liikkeelle, koska tässä joutuu ehkä sotimaan jonnin verran. Ja meillä on näköjään tänne jo viisi pojoa löytyykin jo valmiiksi, koska me ollaan ollut lapsena Marshall Educationissa. Meillä on täällä 3 vaihtoehtoa. Me voitaisiin ottaa strategiafokus, sitten tämmönen niinku autoritäärinen fokus, tai sitten olla vähän niinku ritarillinen herrasmies, tämmönen kunnon vanha kunnon ritari. Anteeksi. Jokainen näistä antaa vähän eri bonuksia. Tää strategia antaisi meille pelkästään Marshall-skilliä 3 lisää. Tää autoritäärinen fokus antaisi meille Marshallin 1 lisää, mutta se lisäisi meidän pelottavuutta muiden silmissä, mikä auttaa sitten paremmin tuohon kontrolliin ja hallitsemaan muita kavereita, kun ne vähän niinku pelkäis meitä. Ja viimeinen antaisi meille henkilökohtaista combat-skilliä. Sitten meistä tulisi vähän niinku viehättävämpiä muiden silmissä, kun me ollaan ritarillinen herra. Sen lisäksi antaisi meille tuonne patre-rolleihin plus 5. Priest advantage, jos me ollaan itse komandoimassa tätä joukkojamme. Joten me varmaan lähden tällä ritarillisuudella liikkeelle. Ihan vaan sen takia, että jos me päädytään johtamaan meidän joukkoja, niin saadaan tuota bonusrollia sinne. Plus tuo henkilökohtainen combat skillikään ei ole pahasta, koska jos me joudutaan duelaamaan, niin ei todennäköisemmin pysytään hengissä. Ja täällä meillä on saatu näköjään 5 pojoa jo tänne strategistipuuhun. Meillä on täällä halvemmat kassuspelit, eli syyt käydä sotaa. Meillä on parempi movement speedi. What? Mikä tää screeni on? Defeated army. Reduces the amount of casualties they take in aftermath of the battle by their army's complete screen value. Eli me otetaan vaan vähemmän tappiota, siis menetään vähemmän sotilaita taistelun jälkeen, jos me hävitään se. Ja se koskee kaikkia näitä klasseja, eli Heavy Inventory, Spearmeni, Archereita ja sitten noita Skirmissereita. Sitten meillä on tää Hit and Run. Mä en ihan varma mikä on Retreat Losses, miinus 25%. Mutta meidän Heavy Inventory tekee enemmän damakea. Ne on kestävämpiä, samoin myös meidän Spearmenit on kestävämpiä ja meidän Archerit tekee enemmän damakea. Sitten meillä on tää Engineered for Destructioni täältä, lisää meidän Navyn nopeutta ja sitten meidän noiden siekeviiponette tehoa. Eli kun me ollaan siekepatlessa, niin meidän katapultit tekee tehokkaammin damakea siellä. Ja sitten meidän raidispiidaaminen on nopeutettu 25%, sen lisäksi meillä on 200% buffi meidän supplyihin, eli otetaan vähemmän attritioni kun ollaan vihollisalueella. Mitkä on kaikki aika helkatin hyviä tässä vaiheessa peliä jo. Sitten meillä olisi täällä ilmoitus, että me ei olla naimisissa ja pitäähän meidän meidän Chief Mielukselle nyt emäntä löytää, että se pystyy hallitsemaan, kuulkaas, paremmin tätä omaa aluettaan. Ketäs meillä olisi täällä tarjolla tänään? Tää on vähän niinku Tinderin soisi, täällä olisi aika lista naisia, mistä pitäisi vaan valita, että kuka on paras meidän Mielukselle, että ei tässä kovin lähetä mihinkään treffeille tai muuta, että se on vaan, että hei sinä siellä, haluatko tulla mun vaimoksi? Heti ensimmäisenä se suosittelee semmoista henkilöä, keneltä olisi mahdollista saada alliance, eli liittouma. Ja jos me otettaisiin tää Kulau, hänkin on evili, eli sopisi hyvin tuon meidän councilin kanssa, kun meillä on kaikki vähän niinku pahiksia. Niin hän olisi kuitenkin tuolta Brailasta. Hän on ilmeisesti, joo, hän on tän Brailan count, eli chiefin tytär. Ja tää Braila sijaitsee
double klikkaamalla tota, niin me löydetään, että Braila on täällä Bulgaariassa. Eli heistä ei kyllä ole heille hirveästi apua meille, vaikka oltais liittoumassa, kun heidän pitäisi mennä tästä koko Euroopan läpi, että pääsee auttamaan. Nyt välttämättä ei nyt kannata ottaa sit sitä heti ekana, koska... Ja nyhän se lähti karkuukin jo. Eiks meillä ole pelipausalla on. No, mielenkiintoista. Täällä tytöllä olisi aika kova marssaliskilli, mikä voisi olla, ja hänellä on sama usko kuin meillä. Hän on kostonhimonen, sadistinen ja ujo. Ujo sadisti. Hänkin on, katokaa, iiveli. Tähän menee ihan hyvin. Tää on ateisti. Täällä olisi myös tämmönen kuin Aslaug. Sillä olisi 23 toi marssali. 25-vuotias Fratful, Deceitful ja Brave. Eli herkkä hermone, eli suuttuu nopeasti. Luonteeltaan petollinen ja sitten on myös kuitenkin rohkea, mikä on Tribalis ihan suosittu piirre. Hän on norjalainen ja Astro on hänen uskonsa, eli hän on vähän niinku eri kulttuurista ja eri uskosta kuin myö. Nopeasti, koska me nyt emäntä käännetään meidän uskoa. Otetaan tää muikkeli tästä ihan sen takia, kun silloin aika kova toi Marshall-skilli, niin se pitäisi antaa meillekin sit buffia siitä. Myö menetetään 100 prestikeä, mutta tää tyttö saa 600 prestikeä, koska se on ilmeisesti lowborn, joo. Ja se pääsee tämmöseen haushämäläiseen, tosi kuuluisaan ja kovaan sukuun liittymään, niin saa niin hitosti prestikeä. Noni, sinne meni sekin. Sitten on näitä pienempiä juttuja täällä. Voitais ottaa Concubine. Se antaa meille pienen penalti, jos meillä ei ole tota jalkavaimoa. Se oli muistaakseni 0.1, joten ei ole niin vakavaa, vaikka meillä ei nyt sitä olisi sitä Concubinea. Sen lisäksi meillä ei ole tota lallihämäläis, eli meidän pojalla ei ole tota kummisetää tai guardiani, joka opettaisi ja olisi niinku vähän niinku oppi-isänä. Kelläs meillä olisi hyvät statsit? Lemettillä olisi aika hyvät. Meillä ei nyt hirveesti ole täällä ketään kunnon. Varmaan toi Lementti on paras, eli mun marssali, 18-vuotias. Lementti opettamaan mun poikaa. Se antaa myös vähän opinioniani. Ai ai ai. Meidän mielipide paranee meitä kohtaan, koska me lähetetään tää proposal. Ja nyt tää ilmoitti, että siitä tuli meidän pojan guardiani. Niin se on sillä selvä. Ja sit se ilmoitti myös, että meidän pitäisi tehdä vähän claimia, että mihin me lähdettäis hyökkäämään ekana. Yleensä tää Olavinlinna on paras vaihtoehto, niillä olisi 300 sotilasta, se on melko sama kuin meillä. Täällä taitaa olla, no en tiedä, pistääs peli vähän pyörimään, niin katsotaan, kun tuo numero lähtee nousuun tässä. Ja odotetaan, että saadaan se, no niin nyt se on 900 jo. Eli tällä niin jäi 600, eli tää olisi helppo targetti taas tää Olavinlinna. Täällä on kans 600. Viipurissa olisi kans, paljon täällä olisi. Täällä olisi 500, eli meillä on aika kova armeija näihin muihin verrattuna tällä hetkellä. Jos katsotaan näitä maakuntia, niin Finlandi olisi ehkä meille paras tällä hetkellä. Plus täällä olisi myös Turku, mikä on vähän niinku Capital of Finland. Eli me saatais niinku periaatteessa Capital haltuumme. Ja sit tästä olisi hyvä lähteä syömään näitä muita. Toinen hyvä vaihtoehto on Savo. Se on yleensä vähän heikompi kuin tää Finlandi tai Käkisalmi. Et sinne olisi helpompi lähteä hyökkäämään. Mut otetaan nyt, että se meidän avioliittoproposali läpi ihan ekana tästä. Noin, sieltä se tuli ja... Hänellä kun ei oo... hän on lowborn, niin hänellä ei kukaan muu kuin hän itse päättää asioista, niin... Minä, Aslaukki, hyväksyn tämän avioliittoehdotuksen. Ja mei Odin antaa meille pitkä elämä ja paljon lapsia. Loistavaa. Nyt meillä pitäisi olla täällä vaimo. Kyllä. Aslaukki on saapunut meidän hoviin. Erinomaista. Lalli kattoo vähän, että onpas jännä, kun on uusi äiti. Ja sit tosissaan... Katsotaan sitä meidän kaunsilia tähän väliin. Minkäslaiset näitä pisteet tuli? 8 ja... No 14 Soini saa olla ihan sanssellorina. Stewart oli 9, Marshall 8 ja sitten 16 Paimastri, mikä on aika kova.
Voiskaan täältä löytyä charakterit. Mitenhän tää nyt toimii tässä pelissä? Dodanoin, jos me otettais täältä Stewardship 11, olisi paras on nainen. Oho, meikäläisillä on kolmanneksi paras Stewardship, paitsi että tää ei näytä kaikkia. Tän pitäis kyllä näyttää kaikki. Meidän vaimo on kovin marssalissakin. Harmi vaan, että se ei voi olla tota marssala. Laitetaan tuolta all. Täällä olisi 23. Onks mulla mukaan Red Bull Reputation? Ei kyllä oo, kun mä nolla. Katoin vaan, kun täällä lukee, että hän on peloissaan musta mun Red Bull Reputationin takia, mut kun eihän mulla oo Red niinku nolla, niin kaveri on aika helposti säikkyvä. Se mitä mä nyt yritän etsiä, että pystyis mä invaittaa näitä mun... Kakkosessa pystyy aina invaittaa porukkaa, jotka oli valmiit jostain syystä tulemaan, niin pystyi invaittaa sun hoviin ja sit sait heistä niinku uusia tyyppiä, mutta nyt ei ainakaan näyttänyt tossa onnistuvan. Katsotaan sitten täältä päätöksistä, pyydetään muutama championi tänne. Katsotaan, jos sieltä tulisi jotain hyviä tyyppejä. Se maksaa prestigeen, niin me ei rahaa menetetty siinä. Sitten jos me painetaan täältä Porvoota. Jos tää peli antaa mun painaa, mä en halua. Mä haluan mennä Porvooseen ihan. Noin, piti noin lähelle zoomata. Täällä olisi näitä buildingeja, me voitais tehdä puusta muuri itellemme, tai sit sotaleirejä, tai kokoontumishalli, tai marketit. Kaikki on tällä hetkellä vähän liian kalliita, niin pitää vähän tienata rahaa ensin. Joten laitetaan peli kulkemaan, niin nähdään mitä tapahtuu. Meillä on 1000 sotilaita, me voitais muuten itse asiassa lähteä reidimään, kun meillä on noin hitosti noita sotilaita nyt. Tuolta nostaa armeijat ylös. Hetki menee, että ne pääsee täyteen vahvuuteen. Noin. Sitten täältä saadaan reidinki päälle. Ja sitten laitetaan vaikka tuonne Olavin linnaan. Sitten me likataan täältä Olavin linnaa. Näin, niin me nähdään, että siellä on 15 mahdollista loottia saatavilla. Eli me lootataan se, niin me saadaan 15 kolikkoa, mitkä voidaan sitten tuoda kotiin. Meidän raha nousee näin. Tää on paras keino tehdä rahaa tässä vaiheessa peliä, kun on tribali. Eli reidaat vaan naapureita. No niin, ensimmäinen championi on saapunut. Hänen nimi on Aatso. Katsotaanpas, hänellä on 30-3-12 statsit. Eli ei ole meille kovin hyödyllinen kaveri, koska ei se nyt hirveän paljon parempi ole kuin meidän vanhat council memberit. Henkilökohtainen kompatti on 15. Minkälaisia championeita meillä oli nyt? 21, 15, 12, 10, 7, 6, 4, 2 ja... No sotatieto on aika kova jätkä kyllä. Se on meidän pappi myös. Meillä on sotapappi. Paladiini on meillä kuule täällä kädessä. No katsotaan ketä muuta saapuu ja tehdään sit päätöksiä. Lähdetään reidimään tonne Olavin linnaan. Katsotaan, onks nää nyt päivittynyt yhtään enempää. No ei kyllä oo. Me voitais lähteä periaatteessa heti tuo Finlandi tosta Finland Countyin hyökkäämään. Laitetaanpas meidän hyvä herra fabrikeittaamaan claimia sinne sitten. Ennen kuin ne rupee saamaan liittoumia ja lisää porukkaa, niin meidän pitäisi tehdä tää alkuhyökkäys. Sinne menee Raiders of the Porvo. No niin, nyt ne reidää, tos me nähdään kauan kestää. Kauan kestää ennen kuin se on valmis. Eli ei kovin kauan me, et saa raset fyffet. Ei oo kovin paljon puolustuksia vielä tässä vaiheessa näissä Suomen kaupungeissa. No ja nyt kun me katsotaan tää Porvo uudestaan täältä. Ei kun siis Olavin linna, niin nyt se on lootti nolla, eli me ollaan lootottu kaikki. Sitten kun me palataan tänne omille alueille, niin me saadaan ne rahat sieltä. Sitten täällä on tämmönen ilmoitus, että Tavastia sai hyödyllinen diilis 10 vuodeksi, koska
tämähän on positiivinen juttu, eli se antaa meille Construct Modifieri, eli -10% maksaa rakennusten rakentaminen. Ja tämä on niinku hyvä juttu sitten lukee, että tämä, niinku, niin tämä tapahtui siitä huolimatta, että meillä on puolisolla huono stewardship-skilli. Eli sen ei olisi pitänyt tapahtua, mutta se tapahtui silti. Katsotaas muuten mitä meidän vaimo tekee, se auttaa tällä hetkellä mua. Me on ottaa tonne, niin me saatais vähän marssali se 11 lisää sieltä. Nyt meillä on 22 marssalia tässä vaiheessa. Ja nyt tuli ilmoitus, että me saatiin 15 kultaa ja 15 prestigeä tuolta Olavinlinnasta. Ja nyt voitais käydä vähän riehut täällä Suomessakin, niin paljon täällä olisi Ulvilassa. Ulvilassa rahaa. Siellä olisi kans 15, ei hirveästi enempää. Hannu on saapunut meidän korttiin, käydään kattoo. Hannu on, Hannu Rova, 36-vuotias. Villain, mä en ymmärrä mikä näitä suomalaisia vaivat, ne on kaikki vähän niinku pahiksia. Sitten se on nöyrä kuitenkin ja sydämetön kaveri ja sit kuitenkin nauttii asioista kohtuudella ja 2389, ei tääkään nyt kovin hyödyllinen on meillä. Paljon meidän Marshall oli? Väärä puttoli tuolta, koska siinä olisi se ihan hyvä Marshall, mutta otetaan vielä se kolmas kaveri sieltä, niin tulee aina kolmen paketeissa noi championit. Tää liikkuminen on nyt tässä niin erilaiseksi, kun ennen mentiin vaan countista countiin, nyt tää on tämmösiä pikkujuttuja, sit kun sä et näe niitä, niin ärsyttävää, kun joutuu kiertelemään täällä. No niin, nyt reiditään sitten täällä Ulvilas vähän, näytetään vähän dominanssia näille meidän naapureille, että kuka on täällä niinku, kuka täällä käskee? Pysyy kuris nää kaverit. Sit voitais käydä vielä tuolla Turussa ja sit mennä kotia. Hetkinen, saatiin myös vanki. Otettiin itse asiassa High Chieftain Ihalan tytär eli Titti vangiksi tuolla Ulvilassa. Mikä tarkoittaa sitä, että me voidaan jossain vaiheessa ransomoida, ja koska se on tytär, niin se varmaan maksaakin siitä ihan hyvin meille rahaa. Ja nyt meillä on 45 kultakolikkoa, että tässä rikastaa aika tiuhan tahtiin. Ja rahaa on todellakin hyödyllistä rakentamiseen, pystytään rekryttämään mercenaryjä tarvittaessa sun muuta. Vaan me tää vielä reiditään, katoppas mikäs täällä on, täällä on 3 000 stäkki. Mitäs helvettei nää. Tälle me ei maheta mitään, ne saa reidin ihan rauhassa meikäläisen ländei. Kuka hitto on Holmkärör? Missäs hitos se on? Näkkeeks kukkaa missä se ois? Onko se joku pienempi sitten? Ei se tuo tainu olla. Mites se kirjoitetaan? Holm. Katsotaas täältä. Vaikka katsotaanko täältä semmosia enää. Ennen pysty niinku ettiinkin realmei. No olkoot. 3 000 stäkki tulee tänne hillumaan, niin saa ihan vapaasti hillua. Me ei lähetä tonnilla haastamaan niitä. Minkäs nää on matkalla? Käkisalmen pojat. Minä olen lukenut Venelinnan vallan. Stop! Eli Nylandissa on säkitetty meidän noit settlementtei. Porvoossa ollaan oltu, sieltä viety kaikki arvokas. Oi voi, menetetään 75 prestigeä ja tai sit voidaan sanoa, että kostetaan tää, mut tulee vähän stressiä siitä. Koska me ollaan yleensä anteeksi antava luonteelta, niin se aiheuttaa stressiä, kun mennään vasteen meidän persoonallisuustreittejä. Sitten mennään tuolla perusjutulla. Nyt työ voi sitten häippästä sieltä työ. Ei mä haluaisi nyt Hämeenlinnaa, ennen kuin tuo kusipää saapuu sinne. Hyvä, ne lähtee veks. Mihinkäs tää on matkalla? Mä en halua hyökätä tänne, koska... No ei itse asiassa.
me ollaan puolustetaan, koska ne on hyökkäämässä meidän kimppuun, niin meillä on aika hyvä ja meillä on parempi commanderi, eli me varmaan voitetaan tää taistelu. Katsotaan, aika kovin rollei tulee meidän eduksi nyt tällä hetkellä. Nyt jos haluan katsoa, miten tää... Katoha! Satatieto pieksi ukon. Eli miten nämä rollit muodostui. Tää on se perusrolli. Me rollattiin 10, ne rollas 4. Sitten täältä pystyy katsoa, että minkä takia me tehtiin 30 damagea periaatteessa. Eli me ollaan metsässä puolustamassa, ja koska meillä oli se buffi aina kun me tapellaan metässä, se antaa meille plus 4 lisää. Sitten koska me ollaan tommonen pakana uskonto, se antaa plus 10 lisää, mutta jos vihollinen on semmonen, eli se on niinku 1:1, eli 10 ja 10. Meidän commanderi on ihan helkatin kova, satatiedolla oli se marssaskilli plus 22. Panterolli oli plus 10, eli se oli tää meidän nopan pyöräytys. Ja koska mä oon itse mukana tappelussa, sit tulee plus 5. Ja koska meillä oli se Sivalry Focus, tulee plus 5. Ja sit vielä metsässä tappelus tulee plus 5. Eli kaikki nää on meidän eduksi tässä tappelussa, sen takia me rollataan noin kovin. Ja viimeinen championi saapuu, me tuotiin lootti takaisin, nyt meillä on melkein 100 kultaa. Minun hovijäsen Elisabeth tapettiin Porvon siekessä. Ja ukko on saapunut ja ukolla on surkeimmat statsit näistä championista tällä kertaa. Eli katsotaanko, ketä me rekruitataan näistä championista. Satatieto on kyllä aika savakin, se pistää tuolla kaikkiin porukkaa kasaan ja teurastaa niitä. Sinne lähti, kuulkaas. Sinne lähti Käkisalmen pojat karkuun meitä. Se meni hyvin. Saatiin puolustua Porvosta. Porvosta menetettiin nyt vähän. Ei pärjätty sille 2 000 stackille kyllä, mut saatiin ainakin tää toinen raideri poistettu meidän alueelta. Näytettiin vähän niillekin, et ei kannata vittuilla tänne Nylandin pojille. Noniin. Voitais periaatteessa disbandaa tää meidän ryhmä nyt tähän väliin. Aa. Niin jo, tuo on liian lähellä vielä. Odotetaan, että se menee vähän kauemmas. Sit pitäis pystyä disbandaa, mut katsotaas nyt tota... Oliks satatieto oli mun nuadis, oli 8. Pihla ois kuulkaas 13, me voitais heittää pihla siihen hommaan. Se jatkaa fabrikeittaamista. Sitten me voitais ylentää toi meidän satatieto. Eihän sillä ole kuin 2. marssali tällä satatiedolla. Aa, niin se oli sen, se henkilökohtainen combat skilli oli 22. Ja meidän yhteenlaskettu, kun vähän se oli se commanderi, niin mulla oli 22 saakeli marssali. Mutta Hannu Rova voitais palkata. Noin, ja laittaa tonne. Lemetti saa potkut. Lemetti ei sit yttää tykkää, mut kun Lementillä ei oo paljon mitään valtaa, niin antaa olla. Ja nyt sillä on Hannu Rovaa. Vähän pitempi kaveri tuli. Pitempi ja parempi kaveri tuli meidän marssaliksi. Sitten toinen oli tää Stuart, mikä piti katsoa, että onks meiltä tullut ketään parempaa. Ei ole. 9 on paras, niin hän saa jatkaa hommissaan. Voitaisko me nyt dispändää? Ei voi vieläkään. Tuo vieläkin liian lähellä. Pihla tykkää minusta, se on hyvä, se on se meidän uusi pappi, tai Noadi. Hän tykkää meistä, koska hän sai ylennyksen, niin mikä se tei. Nyt voidaan disbandaa tää porukka. Ja sitten me voitais tehdä tähän väliin semmosen pikkasen lisän, koska meillä on prestige ton verran, niin voitais tehdä tämmönen metsänvartijayksikkö ja sitten tommonen perus footman-yksikkö. Metsävartijat. No, nyt mä en tiedä miksi se tullu. Noni. Nyt se totteli mua. Nyt meillä on metsänvartijat, me saadaan parisataa lisää sotilasta noista. Mikä nostaa meidän totaalimäärän sit vähän korkeammalle. 1330. Me ruvetaan aika hyvin pärjää sitten. Pärjää sit, jos ruvetaan tappelemaan täällä enemmänkin. Mut joo, siinä voisi olla tää jakso, että päästiin vähän tässä alkuun ja saatiin kaikki nämä alujutut tehtyä, niin ei muuta kuin tulkaa ensi kerralla mukaan, niin jatketaan tästä ja lähdetään ehkä sotimaan tota Finlandia vastaan. Kunhan saadaan tuo claimi fabrikeitottuu, niin
ei tässä muuta, että muistakaa tykkää ja subscribea, jos haluatte ilmoituksia, milloin me uploadaan videoita, ja ei muuta kuin näkemisiin.